Moi. Tänään on vähän vituutuspäivä suoraan sanottuna. Ei ole mitään niinku tietynlaista aihetta, mikä vituuttaa, mutta vituuttaa se kummia. Tänä aamuna saatana meni hakemaan postinen, lensi vittu selälleni tohon, että very fucking nice, että niinku tää ei ollut pelkästään vittu aamulla, tää oli jo iltapäivällä, kun meni, niin lensin naamalla, niin onneksi ei vittu tullut mitään. Vittu oikeasti vituuttaa tuo liukas keli, kun ei vittu osaa hiekottakaa. Itekään ruveta, kun ei ole mitään semmoista, millä hiekottaa. Mutta siis vituutuksen aihe on myös se, että kun ei postia ole tullut mulle 2 viikkoon. 2 viikkoon ei ole tullut ei mitään. Paitsi joulukortteja. Niin. Joulukortteja. Ja minulle tuli tässä vinkki äsken, että pitäisi tehdä video ilman peiliä. Mua vähän kyllä jännittää se, koska mä en ole ikinä kokeillut vastaavaa haastetta. Ja mä ajattelin, että mä pidän lupaukseni ja mä kokeilen joku päivä. Ja mä pidän lupaukseni. Ja Tepsukka93, kiitoksia vinkistä. Siis kiitti. Ja kiitti. Sä voit pyytää mua Facebookissa Tepsukka93 kaveriksi. Mä oon Sonja Teittinen. Siellä tämmönen kuva näkyy. Pitäis olla. En tiedä, jos haluat pyytää kaveriksi, niin pistä kaveripyyntöä tulemaan. Ei oo pakko laittaa. Mut joo. Tässä se oli. Moi moi!